sen yhden ylimääräisen bonusnumeron. Bonus track, ja me katsomme sen tuosta nopean yhden mihin palaveri kestää 5 sekuntia. Red Sky, Punnel Taivas. Täällä tuota, Vimpelissä on aina hieman punertava taivas, ja, mutta on lämmin vastaanotto. Ja tuota, niin, pesäpallokin on kyllä aika. Juha Jokinenkin olisi ylpeä tästä netistä suuntauksesta. Näin on!